Joo, ai täytyy oikein. No joo, kun se valitaan puheenjohtaja, tai se vanha valitaan tietty, mutta mä menen. Mä filmaan puhelimeen sit, kun täällä ainakin riittää HD-laadun video. Joo. Edes HD-laadulla. Ei se aina tarvi olla täydetkään. Se voi olla vaan HD. Kunhan filmata. Joku filmaa ihan dash-kameraa. Voi jalautakameraa. No joo. Semmonen kun tässä. Turkku. Turbussi. Ei. Kotia. No joo, mä sanoin ihan tahallani Turkussi. Mä sanoin ihan tahallani niin. Turkussi. Turkku Aamoskin sanoi sillä välillä. Ei. Turkussi. Ei. Mä sanoin ihan tahalla. Siellä on hieno maisema. Siellä on mitään tonne rakennetta. Kato taloja. Joo. Näin mä. Rakennustyömaa. Ja siellä on se Hannu. Hannun paikka siellä. Se kun ei ole ilman turvaa kaita. Hannu voi olla varmaan tuon toisessa pisteessä, mikä on tuolla. Joo, mut ainakin tossa se oli, kun Hannu ajoi ilman turvavyötä busseen, aina. Sit vaan laittoi, kun poliisi tutka oli, niin turvavyö. Sit vast laittoi turvavyö ja sit heti otti pois sen jälkeen, kun se tutka. Kun vaara oli ohi. Kun vaara oli ohi. Tänne siellä radiossa oikein lörpyttää. Tai noista hinnoista, noista mausteista. Ihmeellistä ei kuulu ainakaan mulle. Ihan syöjälle ei ainakaan mulle kuulu. Ihmeen lörpötystä mä en sano. Ei ainakaan mulle oo. Siellä on Liitelin talo. Ja Suomen lippu liahu siellä. TVT, tai noin. No sit nekin on TVT, joo. Liitelin talo ja siellä on kodin ykkönen sun muut. Niin, se oli kivas kodin ykkönen. Siinä menee Tenniksen auto. Italiano! Pizza! Se on kans se joo, kun sä putiikissa ollut. Turkuhalli, messut. HD-laatu riittää joskus mainiosti. Ei tarvitse aina ollakaan full HD. Silloin varsinkaan, kun tila on vähis. Mäkkäris käytiin ainakin.
mikä oli herkkua. Kyllä siellä käy ennemmin kuin jossain Heseessä tai sitten joku kallis paikka siinä, missä Asko. Siellä Ikea vieressä. Ennemmin käy Mäkkärissä. Pääsee paljon halvemmalla. Kyllä Mäkkärissä on trafiikki. Sen takia siellä käydään, kun siellä on trafiikki niin hyvä. Vaihtuvuus. Mitä se bensa nyt on? Niinpä, se oli se samaa. Ei muuttunutkaan ihan miksi. Se on eipä ihan samaa. Mitä tuohon mahtaa tulla joskus, kun tuossa oli kauppa. Joo, mitä tuohon tulee sitten? Yhdistietti tai joku ulkolaisten. Hyvä, että semmonen S-kauppa meni pois siitä. Moinen S. En mä käy oikein S-ryhmässä, kun joskus olen käynyt, mutta en mä enää. Mä olen enemmän K-miehiä. Veneet! Se on Reima. Reiman pärikreeni. Reiman pyöräliikenne. Paalupaikka. Se on Reima pärikreeni. Se on silti. No, Reimahan on perustanut sen Bergreen. Silloin se on Reima, ei se Joonaksen, kun Joonas on vaan se ostanut. Joonas on mistään sen. Joonas on vaan ostanut. Ei se Joonaksen silti ole, se on Reima Aluleppanen. Reima, niin Reima on mistä? Marjanen on taas talon ja tarvitsen. Se on Reiman putiikki, eikä mikään. Tokkosen, ota kuva tästä. Mä otan video. Ei. Video. Joo, kato noin katkona noin doksiin tosta. Laitan kuvia samalla. HD-laatuisia. Muisti on pian täynnä, vapauta muistia.